Ja nyt Suvi Minkkinen makua, mutta hän on ehtinyt jo tuonne. Ja suomalainen viime kauden kometta nousi uudelle tasolle. Jo 4 osumaa Minkkiselle. Ja viimeinenkin Hyvin osuu. lähti. Nyt Minkkinen saa hyvän alun Hienoa. ja puhtaan sarjan. Hän on mukana tänään kärkikamppailussa. Ja Shammono ampuu samaan aikaan ohi. Sekin vaikuttaa kenties tänään Minkkisen sijoitukseen. Alvarsson kolmanneksi 20 erolla Lie. Ja Minkkinen keulaa. 3 sekuntia Magnussonin edelle. Minkkinen rikkoo väliaikapaikan ja hyvässä vauhdissa. Ja kun viime kautta muistellaan, niin Minkkisen kilpailut, vaikka pikakisossakin oli aina silleen se taktiikka, että nousujohteinen se hiihto. Ja sieltä Shammono joutuu puikkelehtimaan, kun sakkokierrokselta tullaan pois. Siinä oli pieni... Muutaman minuutin päästä Suvi Minkkinen pystyy paikalle. Suomalainen kamppailee tänään vaikkapa voitosta ja tämä suomalainen kamppailee uran parhaasta sijoituksesta. Inka Hämäläinen onnistuu. Tämä toinen maailmancupin kausi on alkanut hienosti näyttöjä viesteissä normaalimatkallakin jo 30. Ja tänään hän venyttää linjalle muun muassa Beneen edelle samoilla sakoilla ja menee 7. huippukilpailu 19-vuotiaalta kontiolahtelaiselta. Todella hyvä veto. Ja sitten Grottian ampuu pystypaikalta ohi. Vaikka Sonja Leinamo ei tänään kilpaile, niin näitä muita onnistujia tuntuu tällä hetkellä riittävää. Hämäläinen on jo hoitanut homman maaliin asti. Inka veti kyllä todella hienon kisan 0 tänään ja hiihtokin on hyvä. Jos nyt tuosta vilkastaa vähän hiihtoaikaa. 1.26 Lampitsille jäi tänään. Eli ihan uusi taso. Ihan hyvä veto tänään. Ja on niin eri ja pitää muistaa, että uraa Lampitsi voitti kakkosen olevaa Thunderboltia 38 sekuntia. Aivan, kyllä. Eli tässä on niin selkeä hyppäys, että itse asiassa tuonne Thunderboltiin niin on vajaa minuutti, 50 sekkaa. Ja Minkkinen tuli kierroksen nyt toiseksi lujiten Lampitsin jälkeen. Ja tuolla nyt hiihtää lujaa. Penkalla nyt Minkkinen. Peukut pystyy, taulut alas. Ja maaliin Shammono. Suvi Minkkinen kohta pystyammunnassa aloittelemassa ja kamppailee tänään voitosta. Ja sieltä Minkkinen kuviin. Osua pitää, se on selvä. Ja Minkkinen on saanut jo 3 pois. Enää 2 jäljellä. Vielä viimeinen. Minkkisen viimeinen. Osuu! Minkkinen osuu tänään kaikki 10. Ja kohta väliaikaan. Shammono tulee maaliin. Hänellä on sakkokierros pohjilla. Ja menee Hämäläisen edelle niukasti sijalle 7, mutta Suvi Minkkinen samaan aikaan ampuu pystypaikan puhtaasti. Ja täältä tulee suomalainen väliaikapaikkaa kohden ja menee ylivoimaiseen johtoasemaan. Kyllä. 14 edellä Magnussonia. Huippu onnistuminen tänään Suvi Minkkisellä. Tätä vähän jo odoteltiin. Vielä viestissä tuli jo muutamia ohilaukauksia normaalimatkallakin, mutta tänään pikakisa kaikki 10. Ja nyt vielä loppuun asti toi viimeinen 2,5 kilometriä. On ja tosiaan tuo kakkoskierros Lampitsi oli nopein, Minkkinen toiseksi nopein, siinä Thunderbolt kolmanneksi nopein. Eli ainakin tuolla kakkosringillä vauhtia riitti todella hyvin. Ja miksi sitä nyt ei riittäisi tähän viimeiselle ringille? Varmasti tulee lujaa, tämän tietää tilanteen, johtaa kilpailua, haluaa saada hyvän eron nyt muihin. Tässähän pelataan jo lähtöpaikkoja sitten siihen takaa-ajonkin, niin mikä sen mukavampaa olisi lähteekö numerolla 1 ja saada nyt tässä vielä se ensimmäinen maailmancupin voittokin heti sitten. No. Sekin vielä se takaa-ajo, mutta hyvältä vaikuttaa, todella hyvältä vaikuttaa tällä hetkellä Suvi Minkkisen kannalta. Naisia liukuhihnalla maaliin, Dorotea Wierer. Tänään 2 sakkokierrosta, joten sijoitus painuu tällä kertaa kauemmaksi. Muun muassa Inka Hämäläisen taakse. Hämäläinen edelleen siellä 8 maalissa. Ja muut suomalaiset Keränen 43, Lehtonen 44. Elvira Öberg ei tänään uhkaa Suvi Minkkistä. Ei tässä saattaa olla Johannes semmoinen tilanne, että ei nyt enää kukaan uhkaa täältä takaa kyllä. Siltä vaikuttaa tällä hetkellä ja kun vielä väliaikoja aikanaan kuullaan ja nähdään, miten viimeisen kierroksen hiihto on sujunut. Elvira Öberg pystypaikka. No sen hän hoitaa hienosti. Petaa itselleen kohtuullisen lähtöpaikan takaa-ajoon Elvira Öberg. Öbergistä muistutaan sen verran, että hän jätti viikonloppuna kyllä toisaalta kisoja väliinkin, kun oli vähän semmoisia tuntemuksia, että olisiko tauti tulossa. Joo, normaalimatkalla oli mukana. Eikä tuo suksivauhti, jos mietit, että jää useita sekunteja Inka Hämäläisen taakse. Nyt on vain 1 sakko, että ei ole sitä parasta, mitä Elvira on pystynyt esittämään. Mutta kyllähän tästä on niin tulossa aivan loistavaa. Inka tosiaan edelleenkin on 2 paikankin jälkeen tuossa 8. ja maalissa tällä hetkellä 8. ja Suvihan sieltä on se, joka tulee tiputtaa ja tässä tulee nyt Miselon, joka vähän
pistää alaspäin. Joo, mutta jää Magnussonista. Lähtivät ihan siinä lähekkäin, noin sekunti. Ja ruotsalainen on pystynyt tekemään viimeisellä kerroksella lisää ja pitää kärkipaikkansa Magnusson edelleen maalissa. Michelonille kuitenkin tason nosto verrattuna edellisiin muutamaan kisaan, mitä tässä nyt Östersundissa on kilpailu. Andekser ampuu paikka. Ja siellä kun vauhtia tullut. Kyllä, siellä kun toi Presas pusee penkalla on Ja 20 sekuntia reilu edellä. johto. Lisää tulevaa. Minkkinen repii johtoasema. Hyvä Suvi, menet voittoon tänään! No niin, sieltä tulee vahvistusta Metsän Siimeksestä. Suvi Minkkinen matkalla voittoon. Ja tässä on alamäkiä jäljellä, ne vielä pystyssä, muutamat ylämäet pois. Ja tätähän Minkkinen on puhunut tuossa kauden alla, kun tuumi, että viime kausi meni niin hyvin niitä top 10 sijoituksia valtavasti, että pystyykö samanlaiseen, mutta se voitto olisi nyt hieno ottaa. Ja näinkö kauden toisessa henkilökohtaisessa kilpailussa hän heti pystyy siihen, mutta vielä jännätään, että kestää ja pysyy koivillaan loppuun asti. Kyllä pitää maaliin asti odottaa. Ja ehkä tässä on nyt se, että kun Sonja sai nyt siellä normaalimatkalla, niin tässä varmasti Suvilta lähti niinku paineet pois, kun totesi, että meidän joukkueessa on muitakin. Tämä ei ole yksi hänen harteilla. Ehkä se ensimmäinen kisa oli vähän sillä, että Suvi odotti, että hänen pitää nyt olla ja onnistua ja näyttää, mutta kyllähän tämä näyttää niin Suomen naisten osalta aivan mahtavalta kokonaisuudessaankin, kun mietitään. Sonja on ollut kakkonen, nyt näyttää, että Suvi on tänään kiitämässä voittoon, unohtamatta sitä, että Inka Hämäläinen on aivan huippusijalle tulossa kans 10 tällä hetkellä siellä, niin kyllä hienosti nyt menee Suomen tytöille. On kyllä vahva kauden alku ja Erik Kulstad, Suomen päävalmentaja, jännittää myös tätä viimeistä hiihtokierrosta. Hänellä, Suvi Minkkisellä, on paljon nyt etumatkaa tällä viimeisellä kierroksella, kun vaan hoitaa ton voiton nyt kotiin lopussa. Ja seuraava väliaika, se on 7,1 tuossa mäen päällä vesitornin vieressä. Ja sinne ei enää kyllä pitkästi ole. Ei, ollaan melkein väliaikapisteellä ja sen jälkeen vaan käännytään ja ruvetaan laskettelemaan tuonne maalia kohti, niin siinä on kyllä hyvää vetoa nyt ja hyvällä rytmillähän Suvi vielä tulee. Tietää varmasti, että nyt otetaan jokainen sekunti kotiin tästä. Ei tarvitse säästellä nyt. Pikkusen on tultu nyt taaksepäin, 16 sekuntia on edelleen, mutta että nyt on enää matkaa niin vähän, että Kyllä, Minkkinen on edelleen riittävästi edellä, vaikka Anna Magnusson edellisestä väliaikapaikasta saanut hieman kiinni. Ja Minkkinen laskettelee. Tässä mennään viimeistä mäentömpyrää kohden ja sitten kaaros vasemmalle ja loppusuoralle. Täältä tulee Suvi Minkkinen, kohta 31-vuotias suomalainen. Joensuussahan nykyisin asustelee Joutsan pommiurheilija. Viime kaudella tuli Tero Seppälän kanssa voitto parisekaviestissä, mutta henkilökohtaista voittoa, sitä on odotettu. Se on Kaisa Mäkäräiseltä 2020 tammikuulta, kun Oberhoffin Tuuli ja Sumukisan voitti. Ja nyt henkilökohtaisessa kilpailussa Suvi Minkkinen on matkalla kisan voittoon. Loppusuora on enää jäljellä. Tänään täydellinen onnistuminen. Ampumapenkalla kaikki 10. Hiihtokin on sujunut. Taso on noussut viime kaudesta, kun vielä pysyy loppuun asti pystyssä ja linja yli. Minkkinen ykkösenä maaliin maailmancupin pikakilpailussa Östersundissa. mahtavaa, onnea Suvi, todella hieno veto tänään. Ja onnittelijoita varmasti riittää. Ja tarkkaile Ville vielä, että eihän vaan mitään ylläriä sieltä ilmesty. Ei pitäisi ilmestyä, ei missään nimessä. Ja näin Minkkinen on maalissa voipuneena. Pikakilpailut, nehän sujuvat viime kaudellakin äärimmäisen hyvin Minkkiseltä. Ja hänellä oli semmonen, ja Vaidele ei uhkaa Minkkistä. Niin. Kuvaile fiiliksiä, miltä nyt tuntuu? No aika uskomattomat ja siis jotenkin siis mä vaan maaliviiva ylitin, niin mä vaan mietin, että mä oon niin ylpeä siitä, mitä mä tein. Että niin kuin mä sanoin, että sen normimatkan jälkeen tai normaalimatkalla oli jotenkin vaikea saada ajatuksia kasaan ja mä en ollut niin pettynyt siihen sijoitukseen, vaan siihen, mitä mä tein. Ja täytyy kyllä iso kiitos kaikille valmentajille, ketä mun ympärillä on, sekä oma että joukkojen valmentajat ja psykologit ja kaikki, että on tässä vähän omaa päätä jumpattu ja silleen, että saa sellaisen mindsetin, missä niinku keskittyy vaan siihen kisaamiseen eikä mieti tulosta, että kyllä täytyy sanoa, että on se nyt tässä ehkä kuitenkin sit vähän itteni ylittänyt, tai yllättänyt, että miten erilaista se sit onkin kilpailla kaikkien odotusten ja sellaisten kanssa, ehkä varsinkin niiden omien odotusten, että kun tietää, että hiihtää kovempaa ja on sitä kautta mahdollisuudet vaikka mihin ja sitten semmoinen se ajatus lähtee pyöriä, että no saako sitä näkymään, kun pitää kaiken pienien juttujen klikata ja näin, niin
tänään pystyin keskittymään sitten. Oliko se täydellinen kilpailu? Oliko hiihto täydellistä ja ampuminen täydellistä? No ampuminen oli täydellistä, kaikki osui, mutta tuntuuko se ampuminen vielä, niin kuin, että se nyt niin kuin kaikki rytmi ja kaikki toimii ihan niin kuin pitääkin? No kyllä mä oon sitä mieltä. En ole nähnyt toki mitään aikoja, että joskus se voi huijata se fiiliskin. Mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että se oli täydellinen. Että oli ehkä vähän vaikea alusta mulle hiihtää ja se ei niinku tuntunut silleen super tai siltä, että tänään mennään kovaa. Mutta sitten kun mä kuulin niitä väliaikoja, niin mä olisin, että no ilmeisesti tänään mennään kuitenkin ihan kovaa. Ilmeisesti huolto onnistui tänään aika hyvin. No kyllä onnistui. Iso kiitos myös heille, että sitä mietin itse asiassa myös matkan varrella, että no näköjään sitä voi tällaisellakin alustalla sit hiihtää kovaa, kun huolto onnistuu. Että kyllä tää oli koko joukkueen voitto. Edellisen kerran semmoinen 5,5 vuotta sitten suomalainen nainen on ollut kärkiki hiihtäjä ampumahiidossa, ampumahiidon maailmancupissa, niin mitä tämä kertoo sun mielestä nyt ihan susta itsestään, että sä oot nyt noussut terävimmälle huipulle ihan sinne, tätä korkeammalle ei enää pääse? En mä tiedä mitä se kertoo. Pitkäänhän tässä on niinku töitä tehty ja tavoiteltu sitä, että pääsis kilpailemaan niistä kovimmista ja en mä nyt voi sanoa, että sitä nyt on koko ajan siihen uskonut, että ihan näin korkealle on mahdollisuus, mutta tosi hienoa nähdä, että tavallaan se, että oma tunne on se, että on vahvempi, niin se näkyy myös sitten tuloksissa. Ja takaa jo ykkös sieltä. Hei, kukituksen jälkeen vielä voidaan vähän jutella muutama sana. Ei muuta kuin Suvi, nautin nyt oikein kunnolla. Kiitos. Onnea oli aistittavissa myös Aku Moilasen kasvoista ja äänen väristä. Tässä nähdään tulokset tämän päivän kilpailusta. Suvi Minkkinen, uran ensimmäinen maailmancupin osakilpailuvoitto. Anna Magnusson 2, harvinaista myös hänelle. Ocean Michel on 3, samat sadat. Hauser 4, Elvira Öberg 5, Johanna Jakiela uran paras. Ensimmäistä kertaa top 10. Maren Tjirkkäide ei vielä täydellistä, silti 7, kuten Julia Tanheimer sai kuitattua sen huonon normaalimatkan nyt paljon paremmaksi. Ja seuraavaa sivuakin kannattaa katsella. Halvarsson, Lie, Chamono ja Inka Hämäläinen kilpailun 12. Nolla-ammunta selvästi uran paras. 30. oli se edellistä kilpailusta. Tässä kun Viirerin kohdalla toi keltaliivi näytetään, niin tässä käy vielä kaiken lisäksi sillä tavalla, kun näitä ynnäläntä pistettä Minkkinen nousee maailmancupin kärkeen tämän kisan tulosten perusteella. Sitten pitää mennä listalla hieman kauemmaksi, kun odotellaan muita suomalaisia. Noora-Kaisa Keränen sija 72 tänään. 2 sakkokierrosta, noin 2,5 minuuttia voittajasta. Venä Lehtonen 74. 2,41 Minkkisestä. 3 sakkokierrosta. Nämä 2 eivät pääse taka-ajoon. Sinne ei muuten pääse Ingrid Tandrevoldkaan, joka jäi näköjään siellä 69 tuolta vähän kauempaa, mutta tässä rullaillaan tuloslistaa eteenpäin. Presas Puse tänään 40 huonommalla puolella, muun muassa monta ohilaukausta maailman mestarilla. Ja takaa jo aika, sehän nyt kannattaa tässä tapauksessa erityisesti luntata. Sunnuntaina 14.15 on starttiaika naisten takaa-ajo, ja jos ampujantakisoja kannattaa muutenkin aina katsoa, niin erityisesti myös silloin. Joo, silloin taas suurta viihdettä tulossa ja ennakkoasetelmissa päästään paalulta lähtemään ja niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, että muut on nyt taka-ajajia ja Suvi menee karkuun sen, minkä kintuista pääsee ja kaatelee tauluja. Ja mikäpäs siinä on kaadellessa, jos saadaan samanlaista ammuntaa katella kuin tänään saatiin Suvilta, niin kyllä se taka-ajokin on, kyllä Suvi pystyy 4 paikkaa ampuu hyvänä päivänä nollille, niin kova on työ muilla ottaa kiinni. Joo, otetaan vaikka Elvira Öbergin 44 sekuntia eroa viitossijaan, Chamono siellä 11, 55 sekuntia pyöristettynä suomalaisen takaa. No mutta sitten ihan Minkkisen ja miksipä ei tietenkin Hämäläisenkin kannalta, kun ajatellaan tuota lähtötilannetta tuohon takaa-ajoon, ihan uusia paikkoja molemmille, myös Hämäläiselle, kyllä, kun lähdetään takaa-ajoon ja siinä ammutaan vierekkään ja vähän eikä hiihdetä ns. Omaa vauhtia välttämättä, niin miten homma muuttuu? No mä luulen,